Falken, Paltsokobana 3, Karoli Pakka. Radalle 4, Espoon Tapio, Heka Juusso. 5, Helsingin kisaveikot, Heikki Ikonen. 6, Forssan Salaa, Terhi Numminen. Radalle 7, Karhulan Katajaiset, Minna Kuusisto. Ja viimeinen radalle 8, Turun Urheiluliitto, Saara Raitis. Naiset 4 x 400 metriä. Eikö se päätynyt katkella tuo eka viiva, mikä tuo ensimmäinen viiva? Mutta siinä on 3 viivaa läpi. Eka viiva päätyy. Niin varmaan. Niin on, kato 2 kaarta pois. 3 katketaan 7 metriä. No, kyllä. Varmaan maltaisi vähän tässä aloituksessa. Joo. Tikkela Oulunen näin viimeisessä lajissa naisten osalta 4 x 400 metriä. Ja ulkoinen Turun Urheiluliiton Saara Raitis lähtee todella kovaa. Ja keskeltä myös Iko Falken, Karoli Pakka. Hän johtaa tässä vaiheessa kisaa. Siellä etupuolella menee myös kisaveikot. Hyvää vauhtia. Eli heidän edustajansa Heikki Ikonen tässä ensimmäisellä osuudella. Hän karhutaan sitten tuohon kaarteeseen. Kohta myöskin etusuoralle. Ja yllättävän kovaa sieltä ulkoa Saara Raitis vauhdittaa tätä juoksua sitten muutkin lähellä, että tullaan kohti ensimmäistä vaihtoa. Suoran mitta vielä tämä pääkatsoman etusuora ja nyt asiantuntevan yleisön antaa ne aplodit, mitkä näille naisille kuuluvat. Tässä vaiheessa jo edelleen Saara Raitis hyvin, mutta sieltä tulee Iko Falken todella johdossa. Sitten vieressä myös Helsingin kisaveikot ja ulkoa. Näin myös vaihtaa sitten Turun Urheiluliitto. Kovinta vauhtia menee Iko Falken, kun tullaan kohti toisella osuudella. Ja hyvä Saara, todella hyvä! Melkoinen määrä metrejä. Helsingin kisaveikot kakkosena sitten on hyvä Johanna! Turun Urheiluliiton ja myös muu kuin Johanna Lehtinen. Sieltä kiiruutaa sitten kolmoseksi tässä vaiheessa. Kokkolan veikot on 4. ja juoksua vie Päivi Knuttar. Hyvä Johanna! Sitä ei muista, mutta edelleen Iko Falken ja Karolin Pää. Hyvä Johanna! Joukkoa johtaa Raivikulla. Hyvä Johanna! Hyvä Johanna, paina! Ja Hanna sit Hanna! Samoin Johanna Lehtinen. Hyvä Johanna! Kakkosena tässä. Hyvä Hanna, mennä vaan, paina! Hyvä Hanna! Kisaveikot tuo Nelikko edelleen mukana siinä. Sitten jo viidentenä Karhulan Katajaiset, näin juoksu jatkuu ja numero 10 siellä joukkoja on Espoon Tapio. Nousi näin viidentenä. Edelleen Iko Falken Kaisa Kapulaa. Muut lähenevät nyt siellä ollaan. Hyvä Hanna! Kisaveikot siinä kakkosena. Kokkolan veikot kolmantena. Siellä hyvä Hanna! Etusuoralla tullaan vaihtoa. Näin se vaan on, että Helsingin kisaveikot. Hyvä Hanna, hyvä Emma! Hyvä Hanna! Hyvä Enski Hanna! Hyvä Enski, terveesti vaan kiinni! Karin Sturpakka. Ja sitten on Suvi Selveys Helsingin kisaveikolla siinä. Ja Minna järjestää Kokkola. Hyvä Enski! Mitalikolmikko tässä vaiheessa Turun Urheiluliitto on 4. Ja sieltä löytyy Emma Niemi, joka vie Kapulaan. Katsotaanpas kuinka sitten Mari järjestää kuroo kiinni tätä etumatkaa tuohon kaksikkoon, joka toisessa vaiheessa vielä johtaa Iko Falken ja Karin Sturpakka. Suvi Selveys HK kakkosena. Mari järjestää Kokkolan Karin Sturpakka. Hyvä Enski! Nyt siltä näyttää. Iko Falken, Karin Sturpakka. Hyvä Enski!
Hyvä Hyvä Enski, hienoa, loistavaa! Hyvät siteet! Neljäs ja sitten me saamme maaliin. Seuraavana joukkueena Espoo Tapiotka Riutta ja numero 4 on Mikkelin kilpaveikot Viilamani Putkonen. Numero 7 myös Forssan Salama osuudesta tehnyt Janika Mäkelä ja numero 12 Karvolan Katajaiset Liisa Koski. Mitä sanotte? Kerta kaikkiaan hieno juoksu. Naiset 4 kertaa 400 metriä. Etävirallinen loppuaika on 3:53. Kauden tuloksia uusiksi joka joukkueen osalta.